No niin, morjesta vaan taas ja tervetuloa uuden se päätät mä teen jakson pariin. Siitä on hetki aikaa, kun viimeksi on tullut tällainen jakso, mutta nyt taas palautan tää jostain syöveristä niinku jälleen mun kanavan niinku sarja valikoimaan niin sanotusti. Moi! Kiitoksena teille tän kanavan huikeasta tukemisesta. Mulla on nyt käynyt tämmönen 250 euron lahjakortti giveaway, mistä voit voittaa joko Xboxille tai Playgalle niinku tämmösten lahjakortin. Ja tää on sellaisella sivulla kuin klean.io. Mä tän linkin tuonne videon kuvaukseen tonne alas. Siellä on niinku helppo järjestää tätä kaikennäköisiä giveawayta. Ja sä voit osallistua tähän tilaamalla mun kanavan, mutta sä voit myöskin parantaa sun chanceja voittaa katsomaan muus mun videoita ja seuraamassa Twitterissä näin poispäin. Sieltä niinku löytyy paljon lisää infoa sieltä sivustolta. Ei siinä, mennä nyt videon pariin. Viimeksi me tehtiin 500 kotiin. Jos joku ei vielä nähnyt, niin tsekkaa ihmeessä ja meitä linkit videon kuvaukseen tonne alas. Ja nyt tähän jaksoon oli niinku tehtävänä tehdä 15 koon tiimi. Eli tämmönen vähän halvi, muita sääntöjä ei ollut. Et niinku aika silleen helpot silleen. Ja tänään sitten me nostetaan niinku rimaa aika paljon korkeammalle. Eli ensi jakso maksimibudjetti on 1 000 000 coinsia. Ei mitään muita sääntöjä. Tehkää uusia tiimejä Footheadin, Footwitchin, Footpinin, minne ikinä haluattekaan tai mitä te käytättekään. Tai voitte myöskin kommentoida ihan niitä pelaajia tonne niinku sillä niinku pelkänä kommentteja, jos te niinku haluaa linkata kautta osaa linkata. Se on mulle ihan fine. Kuitenkin jälleen kerran tykätyin kommentti, niin sen tiimin mä tein sitten ensi jaksossa. Mut nyt mennään sitten tämän päivän tiimiin. Eli tosiaan 15 koon Full Premier Leaguehan täältä on tulossa. Eli pistetään tänne nimeksi vaikka 15KBPL, koska sellainen tiimihän tämä on. Tässä on muutamia pelaajia, millä mä en ole oikein pelannut vähän aikaa, tai siis ollenkaan itse asiassa. Vaikka se nyt ei enää ole BPL, se on niinku nykyään pelkkä Premier League, mutta se nyt meni tolla nimellä, eikä se oikeastaan haittaakaan. Et mun mielestä se BPL vaan jotenkin on niinku kotoisempi nimi kuin se Premier League. Ja taktiikkana tosiaan tänään on 4-3-1-2. Se on hyvä formation kyllä niinku munkin mielestä, että yksi mun lempitaktiikoista tänä vuonna, varmaan 4-3-2-1 menee edelle, mut sen jälkeen moniformation, eli en tiedä meneekö yksikään edelle, ehkä 4-3-3 neljäs variaatio saattaa mennä, se on siinä ja siinä, mutta on kuitenkin ihan kingi formation. Ja lähdetään vaikkapa veskasta liikkeelle, eli siellä on Asmir Pekovic. Mä olin jonkin aikaa sitä, että taisi niinku Valioliigan paras veska tänä vuonna nyt niinku tässä viimeisen kuukauden suunnilleen. Mut mun mielestä nykyään taas ehkä Jack Butland menee edelle, et sitähän nerfattiin, mutta musta tuntuu, että se on taas nykyään se sama vanha Butland, mitä se oli Fifan alussa, niinku ihan huikea. Pekovic on siis hyvä, ei mitään siltä pois. Et tosi solidi maalivahti, eikä maksa juuri mitään käytännössä enää. Sitten LB:nä on niinku vähän erikoisimpi vaihtoehto tavallaan, Holebas. Mä en tiedä löytyykö mä tätä kaikkea pelaajia, niitä mitä ei löydy, no muun muassa Holebas ja ne mä tuun ostamaan. Eli mennään heti ostamaan suoraan marketista se Holebas pois. Sen pace on 82, joten Shadow voisi sopia sille oikein hyvin. Eli jos ei se paljonkaan maksa, toki tää on sillä aika halpa tiimi muutenkin niinku tehdä. Et teille, jotka tän tekee niinku budjettijampoille, ehkä Shadow ei ole kaikkein paras mennä, se on todennäköisesti kaikkein kalleinkin. Mut mä nyt, okei, Shadow ei löydy ollenkaan, selvä. Sitten Ankor, löytyykö sillä halvalla, mä sekin käy oikein hyvin. 10 000, okei, eli ostetaan ihan vaan basicillä tai jollain, millä me saadaankaan. Holebas on joku varmaan tonnin laitapakki, koska niinku se on kuitenkin aika käytetty non-red, sillä on niinku vähän hintaa, mutta ei kuitenkaan mitenkään paljoa. Ja se juttu, mistä mä Holebasis tykkään, on se, että se on pitkä. Et sit on apua laitapakki, että se on 6 foot, plus tää on aika vahvi 81 fysikaal. Et joo, tästä ne 800 coinsia ei ollenkaan paha hinta mun mielestä. Ja jos en aivan väärin muista, niin Holebas oli myöskin ihan ok longshot statsit. Ei mitään älytöntä, mutta sillä kuitenkin ihan kelpoasti sit niillä niinku kehtaa pommittaa, jos haluaa koittaa. Ja siitäkään ei niinku todellakaan ainakaan haittaa, mutta mä en nyt ihan varma, että jotenkin vaan niinku joistain muistin syövärissä tuli tommonen niinku fiilis, sillä olisi niinku ok longshotit. Ja toi pistetään Holebas tähän jengiin. Sitten toppari kaksikko, mulla on tossa toi tiimi auki kone, mä sen takia vilkuilen tonne suuntaan välillä. Niin siellä on Reed sekä Okpon, pari West Hamin äijää. Molemmat on päteviä kavereita, löytyykö kumpaakaan mun klubista. Reed on tossa ja Okpona siinä aika lailla vieressä, eli kyllä vai molemmat löytyy tosta. Ne on pistetty tälleen päin tässä, mutta mä itse asiassa vaihdan toisinpäin, koska Okpona on vasuri, niin mun mielestä se on niinku paljon parempi tälleen päin, niinku ihan syöttelyä pelin avaamisen kannalta. Molemmat on ainakin mun mielestä niinku hyväksi todettuja toppareita, jotka ei todellakaan maksa paljon. Sitten RP. RP on toi Tjatjetje, jos se sanotaan näin, mä en tiedä, norsulurannikkolainen äijä kuitenkin. En ole varma löytyykö klubista, eli sen overall, mä en muista mikä se on, mutta sitä ei ainakaan löydy täältä, okei, eli mennään se taas ostamaan, ja taas katsotaan, että jos Shadowilla löytyy halvalla, sit mä ostan Shadowilla, jos taas ei, niin sitten mä tyydyn ihan basic, eli Tjatjetje täältä, sillä en oo tänä vuonna pelannut yhtään kaiketi, mutta ainakin mitä tulee statseihin, niin ei näytä ollenkaan pahalta, Shadowilla ei löydy taaskaan yhtään, tsekataan vielä toi Ankor tosta nopeesti. Sillä löytyy 1 500, okei, se ei ole paha hinta mun mielestä, että Ankorhan boostaa tasaisesti sekä pacea, defending, että fysikalia.
Eli just niitä statseja, mitä mä niinku laitapakille haluankin boostata, ainakin näin yleisesti. Tällä passinkaan, niin mikä kauhean, että sitäkin voisi periaatteessa boostata, mutta kyllä niinku Ankor menee oikein hyvin mun mielestä tollekin pelaajalle. Sitten keskikenttään siirrytään, puolustus on nyt valmis. Se on aika hyvältä silleen, hyvin budjettipuolustus. Mutta ei silti niinku oikeastaan yhtään silleen varsin heikkoa lenkkeä tässä on. Laitapakit ei mitään kaikkein nopeimpia, mutta kuitenkin molemmat se plus 80 pace, ei ne mitään hitaitakaan ole. Niin keskikentältä löytyy sitten, mun täytyy taas vilkasta. Joo, eli James Milneria, Fellainia sekä Emre Chania, okei. Niin, ihan mielenkiintoinen taas. Eli Fellain oli tässä laitettu vasemmaksi CM-ksi, mä en tiedä minkä takia. Emre Chan on tossa ainakin. Marwan Fellaini on tossa, ja se yksi oli James Milner, joo. Ja Milneriä mulla ei ole, eli se pitää ostaa. Eli tosiaan siinä tiimissä on laitettu niinku näin päin nää Fellaini ja Emre Chan, mutta mä teen taas pienen muutoksen, eli mä vaihdan nää näin päin, koska Fellaini on tämmönen iso tankki, mä haluan, että se on tossa keskellä kenttää. Ja sitten se James Milner tosiaan. Milner on siitä hyvä pelaa, että se osaa vähän kaikkea, ei ole missään mikään älytön. Paitsi sen shift-kortti, se on kyllä aika beast niinku vähän kaikessa, mutta sit taas on aika kalliskin. Tai en mä tiedä kallis, mutta LB se on ehkä isompi ongelma oikeastaan, että niinku jos se olisi CM, se olisi ihan hullu CM, varmaan niinku Englannin paras CM tässä pelissä, mutta kun se on LB, niin siinä se ei ole niin käyttökelpoinen ehkä. Sama Bane, siitäkin olisi siistiä, jos siitä olisi CM-kortti, ainakin mun mielestä. Haluaisin pistää testaukseen, Milner Basicilla on ihan fine, kun tää on niinku sanon kaikessa ihan hyvä, mutta ei missään silleen älytä, että tätä tarvitsisi niinku erityisesti boostata missään erikseen. 1300 Millerillä ainakin boxilla hintaa tällä hetkellä, ja mä etin vielä sopimuksia. Tuossa olisi 14 sopimusta, 93 fitness, se kelpaa oikein hyvin mulle. Joka tapauksessa lähdetään eka samalla myöskin ainoaan matsiin nyt. Ja päivän aina vastaista tuolla, että tää sama formation kuin meillä, myöskin full value, eli niin kuin aika samantyyppiset tiimit. Toki tuolla on kalliimpi, että siellä on Staritzia, joka maksaa tyyliin yksi enemmän kuin mitä meidän koko tiimi. Löytyy Martialia kärjestä, Erikseniä, Kante, Matitsia, ja Ture, Danny Rose, Chris Smalling, Eric Bailly, Walker ja Pekovic vielä maalissa. Tommonen hyvin perus, vähän enemmän budjettia vaan kuin meillä tässä tiimissä, et niinku muuten. Aika tämmönen, en sanois kopio tästä tiimistä, enkä niinku, ei väitä, että mä oon itse tätä keksinyt tai mitään, mutta siis niinku, hyvin samantapaiset tiimit niinku joka tapauksessa vastakkain. Ai, siellä on heti Martial läpi. Martial ampuu tolppaan, sit siinä on, mitä ihmettä siinä tapahtuu? Siis tuolla oli tyhjä maali, mutta se jotenkin blokkaantui mun puolustajasta tolppaan uudestaan. No nyt oli mulla tuuria, en mä niinku muuta voi sanoa. Emre Chan pallossa lähtee tästä nousuun. Siellä on Ahmed Musaa, Musan kautta Fellainille. Fellaini, nyt. Ei, tosta ei tuu mitään. Noni, holevas, siellä on Walker vasta. Se ei vittees lähtee haastaa juoksussa. Emre Chan, Musa tekee liikettä, mutta ei vielä ole sen aika. Holevas kuljettaa, nyt paina vaan laitaa. Tosta ei kyllä, Walkerista ei kyllä pääse niinku se viimeistään, jos, tai se saa aina kiinni ja sitten tönäisee, koska Walker on silleen niin ärsyttävä pelaaja, tiettekö te. Kun sillä on pacea, mutta se ei ole myöskään todellakaan mikään heikko äijä. Et aika mahdoton ohitettava lukua, mutta tyyli jotain rolla, joka on vähän nopeampi ja myöskin vahva. Eikä rollellakaan siis Walker mikään helppo vastustaja läheskään aina. Tästä näin, nyt näyttää hyvältä pojan, siellä menee Musa, mutta taas kerran se sama Walker. Walker estää tonkin hyökkäyksen syntymisen. Okei, äijät nyt pois, Pekovic koppaa helposti ja tästä vastahyökkäystä Pekovic heittää. Siellä on Musa. Musa saa pidettyä pallon siitä Fellainille. Bojan tekee liikettä. Siellä on kaiketi Emre Chan kyllä vain nousemassa. Vastassa Danny Rose. Mitä tekee Chan? Pelataan ihan maltilla siihen Fellainille. Tästä lähtee jauhaminen. Musa. Musalla ei mitään jauheta, vaan Musalla vaan niinku juostaan. Sieltä vielä Fellaini. Pääsee. Sä oot vahva. Hyvä. Fellaini saa suojattua. Mut sekin taas kuivuu loppujen lopuksi. Nyt siitä meillä on täällä tää Diatietie. Aika uusi tuttavuus mulle. Kyllä mä sen niinku pelaajana tiennyt, mutta niinku en oo tosiaankaan koskaan vielä pelannut. Varmaan en muista missään FIFAssa toisin pelannut. Missä se edes pelasi ennen? Onko se niinku aina ollut, onko se nyt Watfordissa vai mitä? Niin onko se aina ollut Watfordin, tai ei aina varmasti, mutta siis niinku, kuinka on se ollut Watfordissa? Kuitenkin tulee mieleen, että se on joskus Ranskaliigassakin, mutta tää niinku mielikuva voi heittää pahasti. Et ehkä mä vaan sekoitan Aurierien niinku norsurannikko ja RP. Siinä meinaa tulla sitten maali. Martial pääs pistämään aika hyvältä tontilta, mutta menee vähän ohi. Nyt pitäisi vähän keskittyä enemmän tähän peliinkin. Mutta yleensä tää puhuminen lähinnä auttamaan keskittymään, mutta nyt se jotenkin vaan tuntuu niinku, että se vaan herpaannuttaa mua tästä pelistä. Ai, nyt siellä on ihan vapaa puskupaikka, mutta Matic puskee suoraan onneksi Pekovicia päin. Tästä rakennetaan näin, että mun täytyy sanoa, että mä oon ollut kyllä ihan helisemässä tässä pelissä, että en oo päässyt vaan ton puolustukseen, on niinku kova Smalling, Walker, näitä perusäijä, niin en oo niistä vaan päässyt sitten millään ohi. Ahmed Musakin on ollut voimaton ase tähän mennessä ainakin,
Bojan Batshuayille, nyt pelataan näet maaltilla, siellä on Musa, nyt on baana auki, Musa kuljettaa, haetaan tästä vaan vetoa. No, saatiin sen tässä eka, vissi eka veto maalia kohti, vaikka ei toi ollut lähelläkään mennä maalit. Kyllähän Bekovic noi torjuu vaikka silmät kiinni. Tästä Bojan driplailee. Bojan, siinä on Emre Can. Can, nyt driplaa, hyvin driplaakin. Haetaan vielä syöttöä Emre Can. Vitsit, siellä olisi ollut takatolpalla joku, en varma kuka toi oli. Ois ollut kuitenkin ihan tyhjissä, mutta en saanut sinne pelattua. Noni, holepas. Suojaa vaan. Siinä on Walker vastas ihan kohta eka puoli aika muuten takana. 0-0. Ton pitäisi johtaa. Mä sanon sen ihan suoraan, että ton pitäisi johtaa. Siellä on ollut niin paljon hyviä paikkoja. Mä en ymmärrä, miten peli on vielä nollassa. Olisi mulla ollut niin kuin yksi vetomaalia kohti. Siitä yhdessä mä olisin voinut suetata kyllä takatoppaan, mutta en onnistunut siinä. Siihen päättyy kuitenkin tää eka puoli aika. Ja tässä on tilastot kuten, että tuolla on 9 vetoa 7 maalia kohti. Mulla on se yksi veto. Mulla on pallohallinta kyllä, mutta ei se niin kuin, ei. Kyllä toi on hallinnut ihan saamaristi. Mä en noita vaihtoja viitsi tehdä, kun tää on kuitenkin niin kuin tää tiimi, minkä joku mulle teki, että se oikein, se menettäisi vähän pointtinsa mun mielestä, jos mä niin ottaisin vaihtoja yli Marshallikin kentälle, kun se on vissiin yksin se 15 koni. Mä en tee vaihtoja, vaikka tää nyt oikein tää peli sujukka. Ai, taas Staric läpi. Nyt se chippaa. Bekovic hoitaa, mutta pystynkö tätä enää hoitamaan? Kyllä pystyn. Angelo Okponna. Onko se ensin etunimi Angelo? Nyt tää menee jo, siis tää on yksi hulluimmista peleistä, mitä mä oon pelannut. Mulla loppuu ihan kohta oikeesti sanat, et miten hemmetissä toi ei oo tehnyt maalia. Nyt toi, tää alkaa haiskahtaa pikkuhiljaa siltä, että mä jopa voitan tän pelin. Musta tuntuu, että mä teen joku ihan räkä maali ja voitan 1-0. Koska, niinku, tuntuu, että toi ei vaan saa sitä maalia, ihan sama mitä toi tekee, niinku. Mulla käy jopa sääliksi toi vastustaja oikeesti, miten, kuinka paljon se on hallinnut. Ja sit se ei niin kun siltikään saa maalia. Tästä näin. Mä voin kuvitella, kuinka mahdollisesti vihainen toi on. Riippuu ihan minkä tyyppinen pelaaja toi on. Että niin kun suuttuuko se FIFA pelatessa vai ei. Toisaalta eikö niin kun vähän jokainen FIFAn pelaaja suutu aina välillä. Tästä näin holepas vaparia antamassa. Nyt musta tuntuu, että mulla on niin kun onni myötä. Että mä niin kun ihan läpäällä haen suoraan maalia, kun mä oon ihan surkea vaparissa. Täältä holepas ampuu. No joo, se menee kyllä päin. Mutta ei olisi kyllä yllättänyt tänä päivänä, vaikka toi Bekovic olisi tuosta niinku lipsauttanutkin sen suoraan omiin. Noni James Milner, näytä mistä sut on tehty. Sä jaksat ainakin koko pelin, Eriksen joutuu rikkomaan. Pelataan tää vapari nyt silleen lyhyenä, tästä hakemaan vaan. Taitaa olla Emre Can, joka tässä on. Nyt maltilla, Can, tulkaa vaan jät lähemmäs hakemaan, en mä voi oikein sinne. No tähän pystyy Holepasille pelaamaan. Batshuayi, tästä rakentuu. Fellaini, siitä vielä tyhjiin, come on. Oh, se on paitsi, okei. Siinä saatiin jo sitten paikkaakin rakennettu, että tossa oli Marwan Fellainilla ihan hyväkin paikka, mut ei mee. Tänään molemmat Bekovicit on ollut aivan liekeissä, ja molempi viimeistely on aivan surkeita. Toki mulla on niin kuin varmaan 4 kertaa vähän edelleen paikkoja, mitä tolla. Tästä näin Musa, Fellaini, nyt alkaa pyöriin pikkuhiljaa. Musa tekee liikettä, mut mä en syötä siihen, vaan meen Fellainilla itsekkäästi. Viimeiseen miehen se sitten jäi. Milner, Batshuayi. Batshuayi, mitä tehdään, syöttö Millerille epäonnistunut. Miller kuitenkin vääntää vielä takaisin meille pallon tästä pyöritystä. Miten ihmeessä tää mun peli pyörii nyt yhtäkkiä näin hyvin? Toi hallitsi käytännössä niinku koko, tai on hallinnut koko pelin käytännössä. Mut sit niinku tyyliin viimeisen 10 minuutin aikana mä oon saanut paljonkin tolleen pyöritettyä. Et nyt toi on se altavastaaja ollut viimeiset muutaman minuutin. Tästä Musa, vitsit kun olisin ollut käännetty, se on ollut Fellaini aika vapaana vetopaikassa. Saadaan kuitenkin kulma. Bojan, 70 minsaa vähän päällekin kellossa jo. Bojan, nyt suojaa, loistavaa. Sieltä syöttöä, oli virhe liike. Nyt äijät, loistavaa. Tässä on nyt jotenkin ihan uusi energia tullut tälle tiimille. Nyt mä varmaan sit päästän sen maalin, kun kerran energiakin on tullut. Siitä keskitystä, mutta Bekovic nappaa ton sitten. Tästä kulmasta nyt tulee maali. Sanokaa mun sanoneen, Emre Can hakee sieltä pienestä kulmasta, hakee vielä uuden kulman. Tämä keskitä, mä otin vaan niinku ns. Hämyks ton. Miehen tohon lähellä, siellä on Fellaini, mutta Bekovic nyrkkeilee siihen Emre Canille, Can ampuu, ylärima, voi vitsit, se olisi ollut hyvä maali, mutta ei, tää on aikamoista draamaa, ja miten ihmeessä tää on 0-0, mä en ymmärrä, molemmilla on ollut hyviä paikkoja, niin kuin useampaankin maaliin, nyt Reed, loistavaa, miten tää mun tiimi on herännyt tässä nyt vikat puoli tuntia, mä en ymmärrä, mitä tässä pelissä on käynyt, mä oon ihan eri mies kentällä kuin vähän aikaa sitten, Musa kiitää, Musa vääntää, syöttö Batshuayille, Batshuayi! Ei, taas tosi lähellä, toisin päässyt ihan läpi Bekovicia vastaan, mut ei, hyvä duunia tekee ton Chris Smallinkin. Vaikka tää peli on 0-0, tää on niinku yksi varmaan mielenkiintoisimmista peleistä tyyliin, mitä vähän aikaa on mun kanavalla ollut. Mä jopa väittäisin niin, että tästä näin Bojan,
ei päästä vielä siitä. Jaadietie auttaa. Siellä on Milneriä. Menee vähän keskittyminen, kun mä koitan katsoa noita pelaajien nimiä. Batshuayi, Fellaini. Koitetaan ampua. Mä en tiedä minkä takia. Mä vaan jotenkin hain sellaista unelmien longshottia. Ja nyt pääsee tuon mun tyhmän ratkaisun takia toi ihan avopaikka. Tai no ei vielä avopaikkaan. Se on vieläpä paitsio. Tässä pitää vetää hetken aikaa happea. 3 minuuttia vielä jäljellä plus lisäaika. Todella mielenkiintoinen peli. Varmaan nyt niin kun katsoo loppustatseja, niin toi ei ehkä ihan niin paljon hallinnut kuin mitä tuossa puolella vielä näytti statsit. Jaadietie. Mihin me pelataan? Ei pelata kenelle, tai siis ei, niin, Jaadietie menee itse. Tosta ei enää päästä kyllä yksin. Milner. Mä jotenkin vaan haluan sen, mä tarviin tästä voiton oikeesti. Mä muuten nyt vasta tajusin, että tämähän on se peli, kun jos mä tän voitan, mä voitan ykkösen titteliä. Jos mä en voita tätä, tasapeli ei riitä, niin sit mä en voita titteliä. Starits läpi. Ja sit se menee sinne. 90 minuuttia ja sit se menee sinne. Nyt mä en tiedä mitä enää sanoo. Tuolla on edelleen enemmän vetoja. Mutta kun mä hallitsin koko tän niin kuin viimeiset puoli tuntia, toi hallitsin sitä ennen, mut silloin se ei tehnyt maalia, mut sit kun mä hallitsen, niin kuin salama kirkkaalta taivaalta, Daniel Sturridge pääsee läpi ja 90 minuuttia, bullshit, joo, ei. Jotenkin, en mä tiedä uskonko mä siihen skriptiin, että tässä olisi niin 90 minuutin kohtaa tulisi enemmän maata, siis kyllä tulee ihan selkeesti, enkä mä väitän, että tää toimisi vaan niin kuin mua vastaan, vaan siis molemmin päin, että myöskin mä teen paljon maalia 90 minuutin kohdalla, että se on vaan niin yleinen minuutti tehdä maali. No, ehkä me tasoitetaan vielä. Batshuayi. Ei tuu tästä mitään. Mä koitan mennä liikaa noista pelaajista suoraan läpi ja siihen päättyy peli. Olipa melkoinen peli, vaikka häviänkin. Mua ei oikeastaan olisi harmita yhtään. Ehkä vähän harmittaa toi tittelimenetys. Mut siis tää itse häviö ei harmita. Tää oli niin mielenkiintoinen peli. Kuten näette, varmistan vaan säilymisen ykkösessä. Tosissaan tuolla oli 16 vetoa 10 maaleja kohti. Mulla 8-6 maaleja kohti. Että edelleen toi hallitsi. Mutta mä olin itteeni vähän tyytymät, miten mä otin niinku vähän otin hallintaa itsellenikin. Kuten näette, 21 pojo 703, se ei vaan riitä. No ehkä ensi kaudella sitten tulee tittelikin himaan, tai ehkä ei. Ei sen on niin väliä. Kuitenkin vielä tähän niinku loppuarvosanat tästä tiimistä. Niin, en mä tiedä, jaksanko mä tätä niin kauheasti arvosta, kun tämähän on silleen tavallaan ihan full Premier League. Mutta tehdään nyt perinteinen 5-tähden arvostelu kuitenkin. Eli, ja tää on suhteutettu tämän budjettiin muuten hänen by the way, jos ette tiennyt. Niin ensinnäkin Formation 4-3-1-2, 4,5-5, ihan ehdotonta eliittiä mun mielestä. Pro-pelaat tykkää ehkä enemmän 4-1-2-2 tästä variaatiosta, missä on noi CM ja niinku CDM-CM-tilalla. Mutta mulla itselle kolahtaa ehkä 4-3-1-2 paremmin. Vaihdan toi formation nopea takaisin ja sitten puhutaan lisää. Hyökkäys. No joo, en mä tiedä. Toi kombona ei ollut ehkä ihan niin hyvä, mitä odotin. Varsinkin patsua jotenkin. Se ei vaan tee mulla maaleja. Mä en tiedä, joillain varmaan tekee, mutta mulla se ei vaan tee. Et semmonen 3,5-5 jopa suhteutettuna budjettiin, et niinku ei mikään ihan mun lemppari. Keskikenttä, jos osketaan niinku Kämin mukaan vielä, niin on sellaiset 4-5, koska niinku halpa keskikenttä, mut toimii jo. Fellaini pitää hyvin koko poppoota kasassa, Miller painaa koko pelin, Emre Can on ihan kohtuun taituri, samoin Bojan. Ja puolustus on sellaiset 3,5-5. Ei ihan hirveästi vakuuttanut mua, että totta kai paljon vakuuttaa, mitä mä itsekin puolustan. Mut siltikin, niinku ei tää nyt niin hirveen vakuuttavaa loppujen lopuksi ollut. Maalivahti Bekovic ehdottomasti 5-5 otetaan budjettiin. Niin kun näette, sittenkin aivan huikeita seivejä. Mun peli ei todellakaan kaatunut siihen, vaan ehkä siihen, että vastustajalla oli myöskin Bekovic maalissa. Et koko tiimi saa sellat teet 3,5-5 suhteutettuna budjettiin, että on niitä parempiakin tiimejä ehkä tässäkin budjetissa, että niin kun, tätä vähentää myöskin ehkä se, että on vähän tylsä tiimi. Toki niin kun, sitähän mä pyysin tavallaan teiltä, että 15K budjettia ei mitään muita sääntöjä. Ja sanoin niin kun siinä oikein erikseen videolla, että niin kun voi olla yhden liikaa. Tää nyt on tämmönen yhden liikaa, että niin kun, itteni mä voin tässä periaatteessa vaan syyttää. Kuitenkin, muista kertoa ensi jakson uusia tiimejä, koska on niin tärkeää, että tämä sarja kehittyy. Ja jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeeksi tykkäysnappia. Ja hei, jos sä vielä tilannut mun kanavaa, sä voit tietää, että sä tuota mun oikealla puolella tuota logoa. Ja tässä vasemmalla taas on niin pari mun uutta videoa, mitä sä voit klikata ja tsekata, jos se vaan yhtään kiinnostaa. Käy ihmeessä seurassa mun myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit löytyy tuolta alhaalta. Mut ei siinä, mut video on, se on moro.